Meitä onkin täällä koolla jo aikamoinen joukko. Seksiriippuvuus on aikamme sairauksista pahin. Täällä me kaikki tiedämme sen hyvin. Ja nyt kun haluamme päästä tuosta viheliäisestä riippuvuudesta eroon, on syytä tarttua härkää sarvesta. Korjaan sarvista. Minä olen Dr. Franco ja voitte luottaa minuun 100%. Meitä täällä klinikalla sitoo vaitiolovelvollisuus. Ja tämä tässä, hän on assistenttini Gloris. Moi kaikki! Mun nimi on Gloris ja mäkin olin seksikoukussa, mutta tää terapia auttoi mua pääsemään sitä irti. No niin, mennään asian ytimeen. Aluksi tutustumme viholliseemme. Ihanaa! Nyt painetaan! Nyt painetaan! Nyt mua todella painettaa. Nyt panetaan! Nyt panetaan! Nyt mua todella painettaa. No niin! Nyt otatte siinä vieressä seisovaa lanteista kiinni. Noin. Kasvot vastakkain. Hyvä. Ja alatte tehdä edestakaista lantioliikettä musiikin tahdissa. Nyt painetaan! Nyt painetaan! Nyt mua todella painettaa. Nyt panetaan! Nyt panetaan! Nyt mua todella painettaa. Sehän meni hyvin! Ja nyt sama niin, että partnerin Peppa on etumusta vasten. Tämä on se paljon puhuttu takantapäin asento. Tosi hyvä. Muistakaa, että voitte tehdä näitä harjoituksia myös työpaikalla. Tosi hyvä. Saatte täältä Trio Pilsin tekemän CD-levyn mukaan. Ja tahtissa laulakaa mukana. Nyt panetaan! Nyt panetaan! Nyt mua todella painettaa. Hyvä! Tytöt olivat rohkeita! Ja nyt kotitehtävä kaikille. Meidän on todella syytä tuntea vihollisemme läpikotaisin. Vielä kerran! Tänä iltana annatte pikkusormenne pahalle. Ja otatte mukaanne ensimmäisen seksikumppanin, johon törmäätte. Muistakaa tehdä muistiin panoja! Gloris! Sormi pois sieltä! Vanha suola jalottaa! Gloris, ei! No niin, kai! Nähdään täällä klinikalla taas ensi viikolla.